Siitä se käynnistyi meidän ensimmäinen vapaapäivä. Lempi istuu siinä paskalle ja minä kuvaan teille videota. Eihän tämmöistä materiaalia voi laittaa Lempi minnekään. Joo, nyt olisi ajatuksena lähteä ideaparkkiin tuolta aamupalalle, kun viimeksi ei keretty sinne, kun se mennään aina 12:30 kiinni, niin sillä on aivan huikeet aamupalajutut, niin lähdetään kahtomaan sinne. Ja tänään on sitten se arvonta luvassa. Joo, ei kun ideaparkkia kohti aamupalalle. Huomenna sitten lähdetään ilmaan vähän kauemmas kotto. Kyllä kakut ja kaikki tarjoutti. Missäs sun kakut on? Ei ole. Ei ole. Joku syö tuolla suklaamuussa. Täällä on kyllä sen verran liukas, että saa pelata teille enää nuriitia. Maha on niin täynnä, että ihan pullot. Maha kiittää ja kuittaa. Pemari on niin kauniina taas. Kotia kohti. Emilia lähti käymään vielä salaisilla ostoksilla, niin sillä välin voin karata nopeasti autokaupoille. Katon. Tänne sitä hiippailtiin kahtelemaan autoja, mutta nyt ei kyllä aikamäärä on niin tiukka, että ei varmaan kyllä kereta hakea koeajua mitään autoja, tehdä kauppoja, mutta minähän on tunnettu siitä, että minä olen joululomalla vaihtanut aina autoa, että ei perhana. Ja suoraan sanottuna jännittää, että käykö niin, että joulumalloja tulee vaihtua sitten taas piirissi. Koska tää tykkää susta Seiskasarjalla, mä en haluaisi luopua tämän perinteen takia. Joo, käytiin vaan nopeasti kahtelemassa niitä autoja, mutta luulin, että Emilia käy nopeasti vaan sittarissa, mutta täällä sitä odotellaan vieläkin. Varmaan puoli tuntia odotettu, mutta PT Vatasilta oli tullut uusi video, niin katsotaanpa se nyt seuraavaksi sitten. Ja otetaan ihan rennosti tällä autossa. Onhan mulla täällä kahviakin, niin kyllähän täällä ihminen pärjää. Sittenkin lähdin käymään Bayercarilla nopeasti, kun sillä on Porsche Panamera näköjään tullut myyntiin. Serkulla ja mulla on semmonen veto, että kumpi saa ensimmäisenä ostettu Porsche Panamera, niin olisiko se jo tällä joulumalla? En tiedä. Siellä se kiiltää, punainen Porsche Panamera. Ai etti, etti. Tuohan olisi mulle semmonen sopiva auto kesäautoksi. Eikö olisikin? Olis. Säikäytetään Emiliaa vähän. Haettiin Bayercarilta X1 Pemari lainaa. Mennään tällä siihen. Sillä on mun Seiskasarjalla, niin se varmaan vähän säikäyttää, että mikä kuvio, mutta kuviohan on tämmönen, että mennään tällä käymään siellä. Tosiaan, meillähän on ajussa BMW X1 M-Sportti. Täysi lasikatolla, nahkapenkeillä. Tää yllätti positiivisesti tältä sisätiloiltaan, koska tottunut, että X1 on aika pieniä, niin kuin ykkössarjalaiset kuuluukin olla, mutta tämä ei olekaan enää mikään pieni olon. Tää on ihan hyvä olon. Sitten on rattivaihteet löytyy, näyttö. Tää voisi olla kyllä aivan mahtava. Jopa mun ailiakin tietää tämän mun perinteen, että joulumalla vaihdettaa autoa, niin se kyllä pikkusen saattaa säikähtää, kun tullaan eri Pemarilla paikalle. Että no, eihän tässä tiedä, vaikka Bayercarin kanssa sovitaan kaupat tästä X1:stä. Oishan tää aika hieno Seiskan vierille. Tai no, niin. Kyllä se on varmaan niin, että Seiska jää kumminkin talouteen, koska sillä on hieno ajella. Mutta voihan olla, että Emilia saa jää Seiskalle ja minä tällä X1:llä. Kyllähän tää aika hieno tämäkin on. Nyt laitetaan kamera käyntiin. Katsotaan Emilia ilme, että miten se yllättyy, kun tullaan eri autolla paikalle. Sen pitäisi tässä jossakin olla. Mutta missä hän on? Siellä hän saapuu. Urautetaanpa X1:llä pelipaikoille. Katsotaan mitä se tuuma. Emilia. No niin, tuu ajamaan. Sä saat koeja tämän, koska tää on sulle mietitty näissä auto. Tuu ajamaan kokeilemaan. Ei, kai se tuolla hupaa. Kyllä, sulle. Tuu nyt ajamaan. No niin. Saahan pikkuhiljaa Emiliakin lämmiteltyä tälle Pemari-ajatukselle, niin olisiko Emilia tässä sulle se Pemari? Hää? Olisiko? En tiedä. Pikkuhiljaa sitä korolasta. Eikö auto on siisti? No koska minä kiinni. No niin, kiinni. Sun auto on vähän. Minkälainen Emilia on ollut ajaa ensituntumalta? No, en ole ihan varmaan kuin yhtä hyvä kuin korolla. No, tosi hyvä. Joo, nyt pitää kyllä oikeasti ruveta miettimään, että pitääkö meidän päivittää Emilialle uusi auto? Tää olisi kyllä aika ketterä oloinen menemään. Aivan passeli meidän käyttö. Ja oishan se tyylikäs, todella tyylikäs. Kotia tultu ja kyllähän se huutas kovasti tuohon mustan Pemarin vierelle, valkoista Pemaria. Nyt mietitään, kun lähdetään joululomalle, että mitenkä tehdään sen suhteen, mutta nyt
ihan normaali arkisiin juttuihin ja ei kun imuroimaan. Mä oon miettinyt sitä, että kun mullakin on näitä välillä näitä imurointivuoroja, että mä hommaisin robotin tänne imuroimaan, niin ei tarvis niitä itse enää sitten hoitaa. Toivottaa, että no bitcoinit lähtee lyöntiin, niin ei tarvi saisi se robotti imurinkin. Tässä kun tuota imuroin, niin tuli mieleen, että eihän se tosiaan robotti imuri varmaan kyllä näitä ota. Ei. Työkaverit ne kehkunnan robottimurille. Minä pannan teille pikku näyttö, mitenkä bossilla ne huutaa. Kutitellaan vähän sen turppu. Noin, vielä pikkusen. Noin, ei kun hanaa vaan. Siitä se lähti. Tunti hikipäässä imuroitu. Kyllä mä voin sanoa, että se robottimuri on ihan kiva. Oikeesti mä työkaverit on teille katteelle niistä robottimurista. Kyllä mäkin homma, kun mä saisin vaan rahaa. On tää sen verran kummiskin työllä sitä hommaa, mutta väännettään menemmän. Siellä on tullut paljon viestejä, että missä Ikea-mies, koska viimeis kun jäin kesälomalle, niin silloin syntyi Ikea-mies. Ja Ikea-mies on taas kuvioissa. Hän on täällä tänään. Kuvataan TikTokki. Ikea-mies on palannut kuvioihin. Heitetään vielä tuo pois. Ikea-mies on taas lomalla. No tehdään Ikealle pikku TikTokki Ikea-mies, kun on taas lomalla kerran. Nyt on niin sanotusti Ikea-mies tehnyt takaisin comebackin ja Ikea saa jakkaa meikäläisen video. On se tuolla ihan huikea homma. Ei sitä pääse mihinkin. Onhan tuo tuommoista vähän hassuttelua, mutta ei elämän tarvii aina olla niin vakavat, vai mitä ystävät hyvät. Ja hei, tilatkaa tuolta Alarennusta kanava ja tykätkää tästä videosta. Arvonta homma siirtyy huomiselle videolle, koska tää video meni nyt niin pitkäksi. Ja kyllähän se voisi tähän loppuun tehdä, mutta minun pitää kerkeä myös arpoa se. Ja toinen juttu se, että saadaan arvonta-aikaa vähän pitemmäksi. Kun tuota arvotaan se vasta seuraavalla videolla. Tänään se joka tapauksessa arvo, mutta työ näette sen seuraavalla videolla, mitenkä homma toimii niin sanotusti siinä arvonnassa. Ja seuraavalla videolla pakataan tuonne kammaa, selviää teillekin minnekin mä lähden. Nähdään seuraavalla luukulla. Tää oli ehkä paras joulukalenteriluukku, mitä ikinä on tehnyt omasta mielestä. Tuo autohomma oli niin siisti. Kiitos vaan siitä Bayer Karille ja katsotaan, onko X1 pihassa joulun jälkeen.